Tähdet syntyvät ryhmissä valtavien kaasu- ja pölypilvien sisällä. Syntyprosessi käynnistyy, kun tiheys alkaa kasvaa jossakin pilven osassa. Tiheyden muutos voi aiheutua esimerkiksi pilven läpi kulkevasta supernovan sokkiaallosta. Vetovoiman vaikutuksesta tiheämpi alue kutistuu ja muuttuu yhä tiheämmäksi ja kuumemmaksi. Lopulta siitä muodostuu yksi tai useampia tähtiä, joissa tapahtuu ydinreaktioita. Alkuperäisessä kaasu- ja pölypilvessä lämpötila oli vain muutamia asteita absoluuttisen nollapisteen, -273,15 astetta yläpuolella. Mutta pilvestä tiivistyneen tähden keskuksessa lämpötila on vähintään 10 miljoonaa astetta. Tähdet syntyvät valtavissa pyörivissä kaasu- ja pölypilvissä. Kun pilven keskusalueet muuttuvat vetovoiman vaikutuksesta vähitellen ympäröivää ainetta tiheämmiksi, niiden lämpötila nousee ja kuumentunut kaasu alkaa hehkua. Tiheä pilvi hajoaa sadoiksi kaasu- ja pölypilvekkeiksi, prototähdiksi. Jokainen prototähti pyörii ja jatkaa kutistumista ja kuumenemista. Lopulta kunkin prototähden ydin on riittävän tiheä ja lämpötila riittävän korkea, noin 10 miljoonaa celsiusastetta, jotta ydinreaktiot käynnistyvät. Prototähdestä tulee silloin oikea tähti. Prototähdestä tulee tähti, kun sen ytimessä käynnistyvät ydinreaktiot saavat tähden säteilemään miljoonien tai miljardien vuosien ajan. Reaktioissa ytimen vety fuusioituu raskaammaksi alkuaineeksi, heliumiksi. Tähden ikääntyessä vety kuluu loppuun ja eri reaktioissa alkaa syntyä yhä raskaampia alkuaineita. Tämä prosessi, nukleosynteesi, pitää tähden hengissä vapauttamalla ytimessä riittävästi sähkömagneettista säteilyä, joka estää tähden ulompia kerroksia luhistumasta. Prosessin jatkuessa tähden ominaisuudet muuttuvat vähitellen. Massiivisessa pääsarjatähdessä kaasu fuusioituu yhä raskaammiksi alkuaineiksi, heliumiksi, hiileksi, hapeksi ja piiksi. Kutakin alkuainetta syntyy ensin ytimessä ja sitten sitä ympäröivässä kerroksessa. Lopulta ytimen ympärillä on yhä raskaampien alkuaineiden muodostamia kerroksia, joissa tapahtuvissa fuusioreaktioissa syntyy aina seuraavaa alkuainetta. Lopulta pii fuusioituu ja muodostaa rautaytimen. Kun rauta yrittää fuusioitua, tähti räjähtää supernovana, jolloin sen ulomat kerrokset sinkoutuvat avaruuteen tuhansien kilometrien sekuntinopeudella. Kun kefeidi on kookkaimmillaan, vetovoima saa sen ulomat kerrokset kutistumaan. Kaasu puristuu kasaan ja vangitsee osan säteilyenergiasta tähden sisään, jolloin tähti himmenee. Kasvava säteilypaine voittaa lopulta vetovoiman ja työntää kaasua taas ulospäin. Kun tähti laajenee, se kirkastuu äkillisesti vangitun säteilyn päästessä avaruuteen. Kun paine on laskenut riittävästi, tähti alkaa jälleen kutistua ja säännöllinen sykintä jatkuu.
Tähden elämän loppuvaiheissa sen ydinreaktiot pysähtyvät ja rakenne muuttuu epävakaaksi. Pienimassainen tähti polttaa ydinpolttoainettaan miljardeja vuosia ja muuttuu sitten punaiseksi jättiläiseksi, joka lopulta hajoaa valkoista kääpiöitä ympäröiväksi laajenevaksi kaasukuoreksi, planeetaariseksi sumuksi. Suurimassainen tähti kuluttaa polttoaineensa nopeammin, vain miljoonien vuosien kuluessa, ja laajenee sitten superjättiläiseksi, joka lopulta hajoaa valtavassa supernovarajähdyksessä. Ytimestä muodostuu neutronitähti tai musta aukko. Supernovan ytimen pinnalla vetovoima on niin suuri, että osa valostakin kaartuu takaisin. Kutistuvan ytimen sisällä on kuviteltu pinta, jota sanotaan tapahtumahorisontiksi. Mitä lähemmäs tapahtumahorisonttia ytimen pinta tulee, sitä suuremmaksi vetovoima kasvaa ja sitä enemmän valonsäteet kaartuvat. Lopulta pakoon pääsevät vain pystysuoraan lähtevät säteet. Kun koko ydin on tapahtumahorisontin sisäpuolella, ei valokaan pääse enää pakoon. Ulkopuolelta katsottuna ydin näyttää katoavan. Tapahtumahorisontin sisäpuolta sanotaan mustaksi aukoksi, koska mitään sen sisällä olevaa ei voi nähdä aukon ulkopuolelta. Ydin jatkaa kutistumista, kunnes sitä muodostuu singulariteetti, piste, jolla ei ole lainkaan tilavuutta, mutta hyvin suuri massa. Singulariteetti voi vetää puolensa läheisestä tähdestä kaasua, joka muodostaa aukon ympärille pyörivän kiekon, ennen katoamistaan sen sisään. Linnunradan tähtien välillä on tähtien välistä ainetta. Se koostuu suurimmaksi osaksi vedystä ja heliumista sekä vähäisistä määristä muita kaasuja ja pölyä. Aine on jakautunut epätasaisesti. Sen lämpötila vaihtelee ja sen tiheys on miljardeja kertoja pienempi kuin hengittämämme ilman. Suuri osa tähtien välisestä aineesta muodostaa pilviä, jotka näkyvät kaasusumuina, jos ne säteilevät tai heijastavat pilvien sisällä tai lähellä olevien tähtien valoa, tai peittävät kaukaisempien kohteiden valon taakseen. Tähtien välistä ainetta rikastavat tähtituulet sekä kuolevien tähtien sinkoama aine. Tähtijoukko on tähtien muodostama ryhmä, joka pysyy koossa vetovoiman vaikutuksesta. Joukon tähdet ovat syntyneet samaan aikaan samasta kaasu- ja pölypilvestä, joten ne ovat iältään ja koostumukseltaan samanlaisia. Muuten tähdet eroavat toisistaan, sillä niiden massat ovat erilaisia ja tähden kehitys riippuu sen massasta. Tähtijoukkoja on kahdenlaisia, pallomaisia ja avonaisia. Linnunrataa ympäröivässä halossa sijaitsevat pallomaiset joukot ovat vanhempia. Linnunradan kiekon avonaiset joukot ovat nuorempia. Sumu eli nebula
on tähtien välisen kaasun ja pölyn muodostama pilvi. Valaisevat sumut ovat kaasupilviä, jotka säteilevät tai sirottavat tähtien valoa. Pimeät sumut eivät säteile valoa, ja ne näkyvät ainoastaan peittäessään kauempana olevien tähtien tai valaisevien sumujen valon taakseen. Monet kohteet, joita aiemmin sanottiin nebuloiksi, on luokiteltu uudelleen. Menneiden vuosisatojen tähtitieteilijät näkivät ne vain utumaisina kohteina, mutta tehokkaammilla kaukoputkilla osa nebuloista pystyttiin tunnistamaan galakseiksi tai tähtijoukoiksi. Ammoisista ajoista lähtien ihmiset ovat olleet näkevinään yötaivaan tähtien joukossa erilaisia hahmoja. He ovat yhdistelleet tähtiä viivoilla kuvioiksi, tähdistöiksi. Nykyisin kansainvälisesti sovitussa järjestelmässä taivas jaetaan 88 alueeseen, joista kukin muodostaa tähdistön. Jokainen tähdistö kuvaa olentoa tai esinettä. Monet niistä on nimetty mytologian hahmojen mukaan. Maasta katsoen tähdistöjen tähdet näyttävät olevan lähellä toisiaan, mutta todellisuudessa ne ovat meistä eri etäisyyksillä. Tähdet ovat kuumia, kirkkaita ja suunnattoman suuria kaasupalloja. Tähden väri, lämpötila, koko, luminositeetti ja muut ominaisuudet riippuvat sen massasta, eli sen sisältämän aineen määrästä. Tähtien ominaisuudet vaihtelevat suuresti, koska niiden massat ovat hyvin erilaisia.
Myös yksittäisen tähden ominaisuudet muuttuvat sen kehittyessä iän myötä. Tähti on kaasumainen pallo, jota vetovoima pitää kasassa. Vetovoima vetää kaasua kohti tähden keskusta, jossa sen tiheys kasvaa ja lämpötila nousee. Ytimen vetykaasu on niin kuumaa, että siinä tapahtuu ydinreaktioita. Niissä vapautuu energiaa pieninä hiukkasina, fotoneina, jotka säteilevät kohti tähden pintaa. Nämä fotonit saavat aikaan tähden kaasuun kohdistuvan ulospäin suuntautuvan paineen, joka tasapainottaa vetovoiman sisäänpäin suuntautuvan vaikutuksen ja pitää tähden vakaana miljoonien tai jopa miljardien vuosien ajan. Suurin osa tähden pinnalta säteilevästä energiasta on valoa ja lämpöä. Tähdet, jotka näyttävät maasta katsoen yhtä kirkkailta, kuten nämä kaksi, ovat samaa näennäistä magnituudia. Kun kuvaan merkitään etäisyydet, huomaamme, että tähdet ovat eri etäisyyksillä maasta, eikä niiden näennäinen magnituudi olekaan niiden kirkkauksien todellinen mitta. Kuvittele, että tähdet siirretään samalle etäisyydelle maasta. Kaukainen tähti näyttää lähemmäs tullessaan yhä kirkkaammalta, kun taas läheisempi tähti näyttää sitä himmeämmältä, mitä kauempana se on. Kun tähdet ovat vierekkäin, niiden todellisten kirkkauksien, eli absoluuttisten magnituudien ero on selvä. Kun tähdet siirretään takaisin alkuperäisille etäisyyksille, ne näyttävät jälleen yhtä kirkkailta. Tähdet syntyvät, säteilevät miljoonia tai miljardeja vuosia ja kuolevat sitten. Jokaisen tähden elämässä on useita vaiheita, joiden aikana sen koko ja lämpötila muuttuu huomattavasti. Tähden elinaikaan ja kehitykseen vaikuttaa eniten massa, tähden sisältämän aineen määrä. Mitä massiivisempi tähti, sitä nopeammin se kuluttaa kaasua ydinreaktioissa ja sitä pikemmin se kuolee. Massiivisimmat tähdet säteilevät vain joitakin miljoonia vuosia. Vähemmän massiiviset voivat loistaa kymmeniä miljardeja vuosia.